Moi vaan kaikille. Me on Peltosen Teemu ja minulla on ulkomaalaisia ystäviä jonkun verran. Ja ulkomaalaisille tämmöisille niin suomalaisen kulttuurin selittäminen joskus on aikamoisen vaikeaa. Koska Suomessa on tämmöisiä erilaisia niin sanottuja kulttuurillisia ilmiöitä. Ja yksi niistä on juomakulttuuri. Ja se on joskus hyvin hankalaa selittää niin kuin just jollekin, kuka ei ole ikinä ollut Suomessa eikä tiedä Suomesta mitään, että minkälaista tämä on. Koska jokainen suomalainenhan tietää tämän ilmiön. Tiedättekö, että kun Suomessa koittaa se ensimmäinen semmoinen niin kuin kevään tai alkukesän semmoinen niin kuin oikein hieno päivä. Tiedättekö silleen, kun se suomalainen, kun se menee sinne niin kuin jostain verhoeroista tai selekkaihtimen lomasta silleen katsomaan, että oho, aurinko paistaa. Oho. Sitten se katsoo lämpömittarin. Oi, onpas lämmintä. Niin mitä se ensimmäisenä ajattelee? No totta kai se ajattelee, että oho, onpas hyvä ilma. Pitäisikö ottaa pari kaljaa? No niin, totta kai se ajattelee. Joo, kyllä. Ja tuomasta toimii, kyllä. Sitten se suomalainen, se, tiedättekö, niin se juo koko päivän sitä kaljaa ja illankin vielä ja sitten se yötä myötäkin kittaa kun sieni sitä kaljaa. Kyllä. Mutta ei se sinne ulos mene kertaakaan. Ei se mene. Ei. Siinä se istuu sohvalla kun tattia imee sitä kaljaa. Joo, ei se mene. Ei, siinä se on kalsarit jalassa istuu, kato siellä sohvalla ja juo. Sen nimi on kalsarikännit. Se on ihan suomalainen ilmiö. Joo, ei siihen kuulu semmoisia muita. Niin. Ja sitten taas, toinen asia, mitä on, on silleen, että ulkomaalaiset miehet jotkut sanoo, että suomalaiset naiset on hirveän vaikeita. Ja me on aina sanonut siihen vaan, että ei ne minun mielestä ole kyllä mitenkään vaikeita. Että suomalaisten naisten kanssa tulee hirveän hyvin toimeen. Nimittäin ei siinä tarvitse mitään muuta kuin tehdä vaan niin kuin ne sanoo. Ei, hyvin yksinkertaista. Eikä?